Ihana, kun oot päätynyt tämän mun videon pariin. Ja mä toivon sulle ihanaa päivää, ihanaa tätä hetkeä tänään ja koska tän katsotkaan. Ja mä tulin oikeastaan herättelemään ja antamaan sulle semmoista niinku pohdinnan aihetta sinne ja vähän pysäyttämään tähän hetkeen, koska mä tiedän, että meidän on joskus tosi vaikea pysähtyä itsemme ääreen. Ja sitten tavallaan kun on joku, joka vähän ravistelee tai antaa jotain kysymyksiä, niin niihin oikeasti ehkä perehtyy paremmin ja ne menee ehkä enemmän tänne, jos on myös avoin ottaa vastaan niitä. Aina ei ole se hetki tietenkään. Mutta jos susta tuntuu, että nyt olisi sellainen hetki, että sä haluaisit miettiä näitä, niin oot oikeassa aikaan. Ja jos näin nyt tunnu yhtään sille, että mä en jaksa miettiä mitään, niin tuu vaikka joskus toista uudestaan tähän videoon. Mutta lähdetään sillä, että mieti vaikka sun elämää tällä hetkellä. Miltä se tuntuu? Vaikka 1–10. Niin 1 on se niin kuin täysin hirveää, että niin kuin, tää tilanne on ihan sietämätön, että et viihdy tällä hetkellä oikeasti yhtään sun omissa saappaissa niin sanotusti. Ja täällä on 10, että kaikki on oikeasti niin kuin ihanaa. Just sellaista kuin pitää. Tuntuu tosi hyvältä. Niin missä asteikossa sun elämä tällä hetkellä menee? Onko se siellä 9–8? Silleen, että oikeasti kaikki on silleen niin kuin hyvin ja ihanaa ja kivaa. Onko se jossain 7–6? Vähän on niin kuin jotain silleen, niin kuin, mitä pitäisi muuttaa, ei ole ehkä vähän niin hyvin kuin voisi olla. Niin pohdi vähän tätä haitaria. Missä kohdassa sä meet tällä hetkellä? Miltä susta tuntuu? Ja sitten kun oot miettinyt tätä, niin mieti, että jos siellä oli joku silleen, että nyt ei olla ihan siellä 10, niin mikä se asia on, mikä tarvitsisi muuttua? Mitä sä kaipaat sun elämään lisää? Esimerkiksi voisiko se olla niin kuin parisuhde, rakkausrintama? Kaipaatko sä jotain ihmistä, parisuhdetta sun viereen? Liittyykö ne työhön, hyvinvointiin, mieleen, ystäviin, rahaan, terveyteen? Aiheitahan ja teemoja on tosi monia. Niin sähän voit vaikka rustailla näitä niin kuin myös jonkin vihkoon. Ja vastata vähän niin kuin siihen. Tai miettiä ihan mielessä. Mutta pääsee, että niin tavallaan tulee tietoiseksi siitä, että hei, mitä just sulle kuuluu nyt tällä hetkellä. Sitten se toinen, että mitä sä niin kaipaat lisää sinne elämään. Nehän on pieniäkin asioita, mitä sinne arkeen ja varsinkin nyt monella loma, niin mitä sinne voi lisätä? Enemmän nautintoa, vapautta, mieleistä puuhaa, nukkumista, lepoa, mitä se keho tarvitsee, ystäviä, niin mitä ne on? Niin näitäkin on hyvä niin kuin lisätä vähän sinne omaan arkeen, jotta se tuntuisi paljon mielekkäämmältä ja hyvältä ja ravitsevalta. Niin miltä nämä tuntui? Mitä nämä herätti nämä kysymykset sussa? Ja toivottavasti me ollaan 10. Mutta mä tiedän, että aina löytyy yleensä, musta tuntuu, että aina mä ajatellaan, että joku on semmoinen aihe, mikä niinku tarvitsisi muuttua. Mutta sit me ei välttämättä tehdä sen asian eteen mitään. Ja sit me ollaan vuodenkin päässä saattaa olla siinä samassa tilanteessa ja mikään ei siltikään muuttunut. Koska oikeesti me yleensä mennään niin pitkälle, että me ei oikeesti vaan enää jakseta. Ja sit tapahtuu niinku yleisesti muutos tai jotain. Niin nämä on tosi tärkeänä välillä tunnistaa just tosiaan pysähtyä niin kuin näihin niin kuin sen oman elämän ääreen. Ja ennen kaikkea just, että niin kuin
eläisi täysillä, rakastaisi täysillä ja se, että se niinku vaan täällä olisi semmoista, niinku, semmoista oman näköistä ja niinku tuntuisi hyvältä. Vaikka ei joka päivä ole sellaista, me tiedetään se, mutta nämä on tosi hyviä juttuja. Ja sitten se, mihin minä, niinku, tai missä minä voin auttaa, niin ihmissuhteissa, mindsetissa, näissä uskomuksissa, mitä meillä on, työasioissa, yrittäjyysasioissa ja kaikkeen niin kuin hyvinvointiin liittyviä asioita ja teemaa, niin jos sä kaipaat valmentajaa tällä hetkellä, niin ota ehdottomasti muuhun yhteyttä. Meidän tällä hetkellä mä myös etsin valmennettavia mun erosta voimaantumisen valmennukseen ja tää on 6 viikon kestävä muutosmatka, joka tulee muuttamaan sitä elämää, mikä tulee antaa niitä syviä ihmissuhteita, lisää rakkautta, löytää se niinku unelmakumppani, jos sitä etsii, liittyneet työhön, hyvinvointiin, niin tästä lähdetään näistä teemoista rakentaa jotain tosi upeata. Ja se, mikä tässä on niinku mun mielestä parasta, niin sitä ei niinku tarvitse myös käydä yksin, vaan sulla on koko ajan tavallaan se valmentaja matkassa mukana ja sä saat oikeasti niinku turvallisessa tilassa jakaa sun ajatuksia. Ja mikä parasta mun mielestä, me kaikki kaivataan sitä nähdyksi ja kuulluksi tulemista. Ja se on tosi tärkeää, että tarpeet ja toiveet ja ne niinku kuullaan, nähdään. Ja sitten se, että saa myös sitä vertaistukea, näkökulmia, oikeasti uusia oivalluksia. Niin kuin mä sanon, että niissä tapahtuu sitä muutosta ja isoakin muutosta. Niin tästä tulee tosi huikeeta. Eli jos sä tunnistat, että näistä jotain sä haluat lähteä muuttaa, sä haluat lähteä syvemmälle ja sä haluat juuri näitä asioita sun elämääsi lisää, niin sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja koska tämä matka alkaa pian, niin suosittelen laittamaan mulle vaikka Instagramin kautta viestiä. Sieltä saat mut nopeiden ja parhaiden kiinni. Jos sä kiinnostuit tästä, niin sitten mä laitan sulle vielä lisäinfoa ja katsotaan sitten, että miltä vaikuttaa ja onko tää niinku sulle sopiva ja just tähän ajankohtaan. Niin ihana kun oot siinä. Ja ihanaa kesää. Tee kesästä oikeesti upea. Tee niitä asioita, mitä sä oot miettinyt, että sä tekisit, mutta sä et oo tehnyt. Tai rentoudu, ole, elä, naura, rakasta. Eiks niin? Mä toivon, että tästä videosta oli sulle vähän niinku apua ja pääsit vähän pysähtymään sun äärelle hetkeksi. Muista, että sä oot tärkeä ja sun tarina on todellakin tärkeä ja ainutlaatuinen. Ihana kun oot. Moikka!